Kauden viides rallin MM-osakilpailu vie kuskit kauas Argentiinaan. MM-taistelu on äärimmäisen tiukassa tilanteessa, kun takana on nyt 4 osakilpailua. Terry Neuville johtaa sarjaa 2 pisteen erolla Sebastian Ogierin, eikä Oit Tänak ole kuin 3 pistettä ranskalaisen takana. Suomalaisilta odotetaan nyt onnistumista, ja pikkuhiljaa se olisi vähän pakkokin. Esa-Pekka Lappi on parhaana suomalaisena MM-kutosena, Jari-Matti Latvala vasta 9. ja Teemu Suninen 10. Siinä onkin se suomalaiskolmikko, joka tänä vuonna Argentiinassa kilpailee. Argentiinan ralli on ajettu nyt 38 kertaa ja 10 on suomalaiskuljettaja ollut korkeimmalla korokkeella. Ensimmäisen voiton nappasi maailmanmestaruus vuonnaan 1983 Hannu Mikkola. Vuosi 85 muistetaan suomalaisittain 2-jakoisena. Timo Salonen voitti kisan, mutta Ari Vatasen raju onnettomuus pysäytti hetkeksi koko rallimaailman. Sehän oli täys yllätys minulle se Argentiinan monttu tiessä. Siihen aikaan ei ollut näitä etukäteisautoja, jotka tarkistavat tien kunnon. Ja tässä tosiaan tämmöisellä lähes kilometrin mittaisella suoralla ollut monttu. Sitten meidät heitti ympäri ja minun turvavyöt ei pitäneet minua hyvin penkissä, koska istuin meni italialainen Sparco istuin meni palasiksi ja sen takia siitä tuli sitten siitä rajusta sisällä pyörimisestä, niin tuli nämä moninaiset vammat. Juha Kankkunen on voittanut Argentiinassa 2, ensin vuonna 1993 Toyotalla ja sitten vuonna 1999 Subarulla. Tommi Mäkisellä on 3 perättäistä voittoa vuosilta 1996, 1997 ja 1998. Mutta on Tommilla myös hurjempiakin muistoja. Tämä kuva vuodelta 2002. Markus Grönholm sekä Jari-Matti Latvala ovat voittaneet kertaalleen. Vuonna 2010 kisa oli ainoastaan IRC-sarjan osakilpailu, ja silloin ykköseksi ajoi Juho Hänninen.